maksimi tämän oikeusistunnon, meidän täytyy turvata tuhmiin temppuihin. Todella tuhmiin. Syyttäjää vielä valittu. Kyllä, Viittori-Tori toimii syyttäjänä. Viittori-Tori? Kyllä, koska hän on tapauksesta hyvin tuttu, oikeus antoi hänelle edut toimia syyttäjänä. Hyvät naiset ja herraskansalaiset ja valmiitteja. Olemme kokoontuneet tänään itsemme tänne koolle todistaaksemme, että Huumori ja Mustarassu ovat syyllisiä syytettyihin tuhmuustepuihinsa. Ja nämä ovat omaisuuden turmeleminen, oman rauhan häirintä ja paikkojen siivoamatta jättäminen. Voisitteko vastata kysymyksiin rehellisesti? Tähtiliva. Noin kello 13.00 keikkabustinen sisältö ja rauha onnistuttiin sotkemaan ja häiritsemään. Ovatko syyset täällä paikalla tänään ja voitteko osoittaa heitä? No ilmestyvät sotkemaan juuri siivoton ja vaatun keikkabussini. Ja itse haluan vahvistaa, että todistaja osoittaa syytettyjä. Olen esittänyt kaiken tarpeellisen tiedon, herra valmiittaja. Kiitän. Hemi pauttomita, etäri. Kiitos, punavita. Istutaan nyt alas. Herra valmiittaja, voitte nyt miettiä tuomiota. Ei tarvitse. Olen jo päättänyt. Pidän syytettyjä Mustarassua ja Huumoria syyttäminä syytöksiin. Tämän täytyy olla järjestettyä, etäri. Näin laki toimii, punavita. Oikeudenkäynti on täysin lainmukainen ja valmiihtaja on tehnyt päätöksensä. Ja hänen päätöksensä on vain nieltävä. En valmiihtaja, minun on pakko ilmaista tyytymättömyyteni päätökseenne. Tuu umpeen, tuomari. Päätös on jo tehty. Hei, valmiihtäjänhän poskessa on tahra. Eikä vaan mikä tahra, vaan Mustarassun tuhmuusesanssia. Arvon tuomari, haluan nostaa uuden syytteen. Ja mikä kolana pohjasyynä? Valamiesten sabotointi. Näytän sinulle sabotoinnin, Viittori-Tori. Et onnistunut vääristämään itseäsi vapaaksi, Mustarassu. Ei niin kauan kuin lain edustajilla on sanansa sanottavana. Laittaisitteko minut vain takaisin arestisselliin, en jaksaisi näitä jaarituksia. Jaaritukset ovat sitä, mistä oikeus on tehty. Ja kunnes tuhmurit tajuavat sen, tämä työmme ei ole koskaan tehty. Ja kun he sitten lopulta tajuavat tämän, olemme valmiita myös siihen.